Onko muuta? On. Onko muuta? On. Ja Laaban tähtitorninmäeltä. Jos on jokin tauko tai voisin soittaa uuden sottini pianolle. Varmasti. Duuri. Ei ole taukoja. Muuta kysyttävää? No, ei ole. Athio selvä. Vesi alla. Ensi lauantaina. Hei, kato nyt. Bulldogin verse siellä vaani. Tuotko, mitä tapahtuu, jos joudut tuollaisen lähelle? Hän tulee. Entäs lappu? Lappu. Hei, Jaska. On lähdetty. No mikä ettei. Hieman paiste. Tulikin mulla on sulle lappu. Jaha. Mikähän se on? Se on lappu. Mikähän se on? Se on lappu. Luontaina. Ai jaa. Reilua. Moni. Tule toki. Totta sitä tullaan. Kun nää erityisesti kutsutaan. Saanko pyydä tosim? No miltäs kuvittelet? Aamullahan tuppui hyvältä lähteä töihin. Nyt vituttaa. Ja dig vitosam mot ett hål som fördals för ditt stim och din stam. Namn. Onko se tullut? Onko tullut? Rakastellaan missä vaan. Rakastellaan missä vaan. Rakastellaan. Mutta missä on pissiorkesteri? Jos on tarpeellista, minulla on uusi odottaessa. Kiitos. Tässä he ovat. Musta mies. Kyllä. En minä osaa. Mitä nyt vähän on tullut sheikattua. Sinussahan on tyyliä. Tango! Joskus on tylsä olla. Tanko. Voinko olla tosi? Ei se töpöhäntä. Yäk, mihin siitä on? Sitä paitsi kyllä minulla on Uppsalan mittavin. Ei ihanko totta? On. Uppsalan mittavin ullaseni.
saanut? Miten minä saatoin? Oi. Joskus on Miksi niin? Ja itse olet kissa. Niin. Häntä ilman kissaa. Vielä passempaa. Pääsi auki. Kyllähän minä autan. Koa et pure. Älä ole myrkyllinen, mutta kiitos. Kalle Kyykäärme Kankaan päästä. Nyt ratkeaa kaupungin välkyimmän kissan arvo. Ketkä uskaltavat osallistua arvuukilpaan? Tänne vain. Ruumiillinen rasitus ei ole tarpeen, vain aivot. No Metsäkulman Renmu, sinähän tiedät kaiken. Ei, enhän minä kehtaa. Ei, älkää nyt, ei. Hyvä morje! Ja parsat voittakoon, aiheena päässä lasku. Ai jaa, en minä oikein tiedä. Tehtävät esittää ja ääni. 2 kertaa 4. Laban. Pieleen meni. Jaha, seuraavina kilpailevat Pilli ja Pulla. 11 kertaa 6 kertaa 11. Väärin. Jästipäät. Mutta niinhän sinä sanoit. 70 ja 70. Petkutusta! Pilli ja Pulla kuulivat väärin, koska haamuääni on käheä. Uusitaan kysymys. 2 kertaa 2. Ei, väärin. Kaaliaivot! Minä kynsin teidät. Sinä opetit väärin. Me teimme oikein. Murre on kuulemma joten pikkutehtävämme ei voi olla vaikea. 3 kertaa 5 kertaa 11 kertaa 6 kertaa 4 kertaa 11 kertaa 6